Moi, mä oon Jasmin ja mä söin tästä sen pikkarin tänä. Tää on jotakin Brain Blaster, jotakin Mega Shower Powder, niin mä aion nyt syödä tästä nää jauhot. Irvistämättä. Ja irvistämättä kyllä. Älkää välittäkö, katoi ääni on mun kaveri. Sitä rupee naustamaan. Ei se uskalla. Hei, mä kaukin nää lasiin. Muuten näin voi ollenkaan. Okei, me laitetaan Näin, se on niinku tän väristä tämä. Se on pinkkiä. joka ei nyt kauhean hyvin nähnyt näkynyt tässä. Näytä Jasmin vielä. Tällaista. Seinät ihan punainen. Ei niin, se näyttää valkoiselta, mutta ei saa. Mua naurattaa niin paljon, että tää silleen tulee ulos. Sitten tulee punainen. Joo, mutta ei Tää saa. on ihan punainen. Niin, Mulla on meikkiallergia. niin se meikkas. Noniin. Ään. Mikä silmät? Mutta, no Jasmin, tee se! Tee nyt. Sä taas sen näkö. Sä irvistit. Okei. Jasmin, ei kannata näyttää. Joo, ei kannata tehdä sit perässä. Ei ole kauhean hyvän makuista. Eikä vain. Silmät rupeas valumaan. Joo, okei. Ei kannata, jos ei halua tehdä tuolla. Nyt pakko silmät. Mutta tällaista kauhean kakkos- tai ykkösluokkalaisten ei kannata tehdä tätä. Kama. Mikä vähän tulistakin. Joo. Tämä video oli tästä varmaan kesällä. Tai nyt on niinku kevät. Kesällä tulee sitten varmaan vähän parempi video. Mutta ensi kertaan! Ensi kertaan. Hei hei! Heippa!